Kahtokeepa, kun on juonikas kattoratkaisu. Ruotteet vinossa hassattu. Kaksi laattoa on allalla ja kaksi laattoa yläreunassa ja sitten on tuolla 4/5 kulmassa nuo ruotteet. Nämä on olevinnaan semmoset vinot jääkisteet tässä katossa, nämä ruotteet samalla. Tässä on tämä päätyräystä kötöstys. Minä panin puristimella laavan tuonne alla ja vetelin sitten tuommoisella makita ruuvarilla kiinni sen päältä päin. Eli kun tuossa nuo vinot laavat hassotti, niin se ei oikein tuntunut tukevalle, vaan tuo vähän jampakoettaa tuota rakennetta, kun siinä on tuo laata tuossa ruoteihin alla. Ja sitten on vain stiilin motoserralla veetty poikkine. Ja nyt otetaan vakkaisesta Roboton ruuvauskärkisarjasta tämmönen 8 mm tämmönen kattoruuvin vääntö juttu. Ja siihen käypi kattoruuvi tuolla olla aika hyvästi. Kattoruuvi, josta puuttuu tiivisti. Sillä pistetään kiinni tähän jiirisirkkeliin tuommoinen lauta taakse tuohon ohjuria tai tuota pirun raatoa vasten. Eli tuohon kun ruuvattaan lauta täältä takkoa kiinni, niin siihen sopi sitten semmoisen pittuven seity topparin vetästä kätevästi. Tuohon 30 sentin kohdalle, kun on viiva tehtynä, niin siihen on silloin viivan kohdalle helppo ruuvata semmonen pittuen sieltä toppari. Tullaan saman pituusta palikkata äkkiä. Tuossa on sitten 25-milliselle ja 28-milliselle välille tuommoiset merkit, että siihen minä en ruuvo tuota topparia, vaan se ihan asetellaan viivan kohdalle vain tuo pulikka, niin sopi. Semmoiset laavan paksuuden paksuiset sahaukset tuohon pulikan päähän. Tietysti ja mulla niissä päädyissä niin eri paksuiset laavat sattu tulemaan, niin pitää erilaisia sahauksia kötösteen näihin. Mitkäs valepoikoset ne nyt nimeltään onkaan. Tuossa on käsirkkelin ohjuri sitten lyhätty 10,5 senttiä, että se laavan leveys tullut pikkusen reilusti, kun siinäkin näytti heittoja olevan vähäsen. Tämän näköiset pulikat ne tulloo tänne räystää alle. Minähän aluksi en ajatellut näitä edes laittoa tähän ollenkaan, että ei saa jää ilman mitään tuommoisia räystään hienosteluhömpötyksiä, mutta nyt siihen tulloo tämmönen MagGyver-patenttiratkaisu. Ruuvilla tuosta vain täältä veettää ne pulikat tuohon alustavasti kiinni. Siinähän ne nyt on ruuvattuna tuonne yläreunan, yläpuolelta kiinni tuohon lauttaan. Samaa lankkua, mitä tuo kattolankkukki on tuossa. Kutosta kohon se nyt sattuu olemaan, en mie muista. Ja pikkusen vielä naalapyssyllä tököisesti ampua noita poikosia tuolta juuresta kiinni ja muutamalla paakulla vielä peältäkin päin. Niin mukava on paakutella pyssäkällä. Naaloja männöä niin kuin maksimin vöitä jatkosodassa. Kylläpä sattu oikein Jeesus tuuri. Tuolla on, paljonkohan se oiskaan, 25 vuotta vanhoja kattopeltiä, mitkä on uusia.
niin uusia kuin 25-vuotias pelti voipi olla. Mutta ne on niin kuin käyttämättömiä. Nämä hommattiin joskus aikanaan meidän vanhaan maakellariin ja sittenhän siinä kävi sillä lailla, että siitä pärekatto märkän ja putos sisään ja sitten vierähti vielä se parikymmentä vuotta ja nyt siinä kasvaa puita siinä montussa, niin niitä ei ennen tarvitse. Tämä pitempi peltimalli, niin tämä olisi just sopivata saanapömpelliin. Mutta niitä ei ole tarpeeksi, niin sitten pitää panna noita lyhyempiä peltiä siihen ja vähän sillä lailla kötöstellä, mutta kyllä se veen pitävä siitä suohaan. Siitä ei ole epäilystäkään. Nytpä se on katto pellitettynä. Paitsi reunoja ei ole pellitetty. Tuon verran oli lyhyttä tuo minun pelti, että tämä pätkä, missä piti liitos tehdä, ei riittänä nuo sopivan lyhyet, ei riittänneet, niin sitten sinne tuli tuommoista jälkeen. Mukavan laikukasta on tämä, onpa hyvä tulevaisuuden ohjelmissa, että hän katoo maalausvideo vielä joku päivä, vaan se ei ole tämän kesän murheita ennen. Kalliita ruuvia tuli hommattua ja noin paljon jäi ylimääräisiä. Voihan turkanen. Tuohon reunapellit löytyy vielä ja ne minä tähän joku päivä läpsäätän paikalleen. Pitää noita vakaisia vanereita kahtelemaan, jos ruppes lyömään seinälle näitä. Mä sahasin alajuoksulankkuun semmoset parin sentin syvyiset viilut sirkkelille. Jokkais sen runkotolpan väliin tuommoinen pätkä ja siihen sitten kaiverrettaan tuommoinen kolo. Siitä tulloo tuuletusräppänä sille, että sieltä ulkopinnan vanerin takkoa piässyy kosteus lähtemään, kun se sopi vähän ilmoa tuolta alareunasta. Ja sitten yläreunaan tulloo luultavastikin siihen verhokseen pienet reijät tuonne ylälaittaa, että se ilmo piässyy huiloomaan siellä välissä. Eipähän ota homssua sitten, niin kun saapi pikkusen tuuletusta, niin jos sinne jotain kautta sitä kosteutta piässyy, niin ja kyllähän sitä piässyy, niin tämä ei ole epäilystäkään. Tässä tullut sitten tuommoiset apupalikat vähäksi aikaa tilapäiseksi avuksi tuohon vanerin ruuvoon, missä itsekseen kun nikkaroipi, niin käet loppuu kesken. Nuo palikat pitelee tuon vanerin tuossa sille väliin, kun minä saan sen naalattua paikalleen kiinni. Nuo vanerilevythän on kiinnitetty naulaamalla tuohon pömpelin runkoon. Sitten tuo vanerilevyjen välinen sauma, niin siihen on tuonne levyn taakse ruuvilla tullut tuommoinen neloslauta. Kun siellä on sitä tuuletusrakkoa, niin sinne hyvästi sopii sinne väliin lauta sitten. Se vähän tuopi semmoista yhtenäistä tuntua tuohon, kun ne on ne kaikki levyt ruuvattu toisiinsa. Ja sitten naalalla pakutettuna semmoisena isona nippuna tuohon runkoon kiinni. Vanerippa meni seinälle siinä. Ulkopuoli on nyt siltä osin valmis, että siihen voi suunnitella jotain verhosta sitten. Mutta tämä lattia on vielä vähän tämmöinen keskeneräinen suunnitelma oikeastaan vielä. Ei ole oikein vielä semmoista kirkasta visiota, että miten minä ne lattiakaivot ja viemärihommat tuohon kötöstelen, mutta eiköhän se siinä selviä. Siihen pitää tehdä tekemällä semmoset kaivot luultavasti. Nämä lattiavanerithan minä vetäisin ruuvilla kiinni tuohon runkoon, että eipähän ainakaan lepaattele siinä tuulessa. No,
Tämmöiselle mallille on saunapömpeli suotu nyt tällä kertaa. Pitää koittaa sitä jatkoa. Töistä kun päässä, niin alkaa olla jo hämärätään, niin siinä ei kerkiä hirveästi ennen puuhastella, mutta kyllähän sitä lamppuin kanssa jotain sopii aina aikaiseksi.